Hola, meikäläisen nimi on Jonne Loksi ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tämän videon ajan on treenit aloitettu. Joo, eilen aloitettiin treenit ja näin en ehkä ehdi treenaa, jos mä treenaan ja menen ilta myöhään, niin mun täytyy sitten treenata ilman mikrofonia. Missä mun ohjaini menee? Hetkone. Joo. En tiedä missä menee ohjain. Että joo. Jaha, täällä se on. Joo. Mä sain varaa batteri tähän näin, kun mun loppuis omat batterit. Joo. Oho. Näin on. Tää mitä muistaa ottaa mukaan, jos mä aion latata nää batterit. Että joo. Mun pitäis syödäkin jotain. Mä en oo syönyt muuta kuin aamupala. Et joo, olis kyllä aikakin jo syödä. Jotain mulla on kauhean nälkä kyllä. Joo. Joo. Mut joo. Sun sitten moro. Jonne Loksi toivottaa hyvää kesää kaikille. Tilatkaa kanava, niin saat ne hienoja kesävideoita. Kannattaa tilata.